No niin, hyvää iltaa taas täältä Kanadasta. Tänään jatketaan päivityksen tutkimista ja normaali pelaamista myös on pakko jatkaa. Mutta nyt ihan ekaksi tässä niin kun ruvetaan mitä tutkimaan tai tekemään, niin meidän pitää laittaa tulet tuonne. Ja väkkällä tämmöset tulet tuonne siis. Ja tämä nyt vaikeampiin pää joutaa tuonne. Tullaan tähän kohta takaisin sitten. Ja ketä ei kiinnosta tämä niinku siirapin keittohomma, ettei meneekö minuutti kaksi maata, vaan tulee sinne tosissaan. Kato mikä sä tilanne vei nuo tynnyrit tuosta lavalta. Oho, pikkusen lakas taas peli. Tää valot kyllä saa päälle. Joo, reittivalinta on näköjään vähän outo, mutta onneksi ei ole pitkä matka. Ei hitto, kun olisi hyvä kojakin tuossa ja täällä pitää mennä tätä tien kautta. No niin, hyvälle näyttää nyt. Oho! Elä tipuu. Pitää sitä muniakin tätä ehtiä. Nimittäin niitä pääsiäismuniahan täällä oli. Mutta mä veikkaan, että yksi voi olla täällä. Viime jaksolla levettiin se ekaa, niitä oli 6, eli 5 puuttuu. Ja kun näette, täällä on tosi paljon valmiina, nuo valutetaan tuossa. Laittaa nyt tulee tänne sitä ja sitten yli lähetään pois. Missähän meidän tuo... Tuossa on tuo tortsi. No sitten nyt se pitää heti oikoo. Tuli viime jakson pari niinku virhettä mulle. Ensinnäkin pelissä ei oo tunkkia vieläkään. Se lifti-homma mielessä taas on niinku kuljetuspalvelu semmonen. Liftihän meinaa englanninkielellä montaa eli... Tarkoitusta sillä on niinku useampi tarkoitus, niin... Ja innoissaan otin tunkkeen, luin sen väärin, käsitin asian väärin. Ei oo tunkkia tullut tietääkseni. Voi niinku kylältä hakkea tai... Voi päästä kylällä jollain kyydillä, kun äijä sillä on mitään voi kuskata vissiin. Mutta nyt tosissaan valutetaan nämä ja sitten lähdetään pois. Ja toinen mikä virhe tehtiin... Tai ei tehtiin, vaan minä tein itse, vaan ostin väärän kalvon sieltä. Ostin sen vaaleamman kalvon. Mä katoinkin, kun mä ostin, että... Oliko se 30%, niin katoin, että... Tuli, että se on paras, niin katoin, että onpa vaalea. Se alussa oli paljon tummemmat, niin meidän pitää ostaa se tummin siltä. Kun ollaan vain 5%, mikä se on. Jos vissin sillä se prosenttia paremmin, mitä se niin päästää valloon läpi. Ja niin kuin 5/0 on sitten... No 0 on vähän ehkä... Onko semmoista olemassa? Ei se ei varmaan sitä näe sitten mitään läpi. Mutta otetaan se pieni, mikä siellä on. Sitten kun mennään kylälle tänään tai ensi jaksossa, en ole varma. Ensimmäinen on täynnä. Se on yhteensä 2. Hyvä. Tätä nyt ei ihan saa täytetä. Ehkä tämä vielä saa sitten lähettää. Tässä sormet syyhyä, että päästään laittamaan vaihekepin pää sinne ja meidän pitää renkaa täyttää. Unohin viime jaksossa, että mulla on se kompurakki, niin mä saan ilmaa. Ei mä tarvitse saada pumpulla käsin pumpata tai jalalle. Vissi muuta virhettä en tehnyt sitten. Ainakaan muistin mukaan. Jotain, jos menee väärin, niin hyvä, että korjaatte. Mä kaikki itse kätiin ja innoissaan välttämättä tajua ees. Ja sitten tuli myös kysymykseen se, että mihin ne voi myyvä ne kamat, niin ihan vissiin varmaan sen kalikassi roskapönttöön pystyy myymään. Niin sitäkin pitää testata. 9. No tuossa menee minuutti, kun vielä se täyttyy. Lämmöt näyttää hyvälle, joo. Nyt meillä on sitten 3, tavallaan 4, niin meillä on niinku tälle viikkoon sitten siirapit keitetty jo. Kunhan ennen lauantai... Tai kunhan ennen viikonloppua vie, niin sitten pysytään tavallaan rahahanoissa. Ei aleta sitten tippua liikaa tuloissa. Välillä saa joku 5 000 sitten rahaa. Ja muutenkin, jos se on keskiviikko jo niin pari päivää, niin saa ne etuiskarit siihen autoon. Päästään kassaamaan loppuun se. 96. Hei! Oliko se summerikaari haukutus ääni? Ihan samanlainen. Me ei mitä hittoa. Toki tuli tullut ääni tuohon.
Nyt on hanat kiinni. Lähdetään takaisin. Takaisin tuonne ihan oikealle kämpälle. Mennät varmaan ekana nukkumaan, niin saadaan aamu tänne. Sitten melkein voisin lähteä myymään niitä metalleita. Meillä oli puhe tavallaan, että jos saan selville, mitä niille tehdään tai mihin myymään, niin mä lähden myymään, niin pidetään lupaus lähdetään sitten kylällä käymään. Katsotaan paljon saadaan, laitetaan tähän lavalle ja pemari osa, ja katsotaan, että paljon saadaan rahaa niistä. Onko ne mistään kotoisin niiden hinta? Joo, auto jäänyt siihen. No rengas jotenkin kyllä kannattaa laittaa tänne. Ja tuo rälläkään laikka. Pelissä vissiin vielä rälläkkää, mutta laikka saatiin. Onpahan valmiin. Eikä tällä nyt muuta sitten autossa oo. Eikö vaan päätyyny ja... Ne pitää nämäkin ottaa. Pitää näköjään tankata nämä. Tämäkin nyt ottaa melkein mukaan, kun jos se vettää munia, niin... Saa laitettua suoraan. No tankatapa nyt tämä nyt nopeasti, niin ei... Mä voisin kyllä laittaa nyt kiinni, että ei muuta pakko jättää tää päälle. Mutta nyt kun mä laitan tämän kiinni, sitten tuo... Tuolla loppuu tuotanto kesken, mutta ei se haittaa. Mitä menee se pumppu kiinni. Toimii sähköllä, mutta joo. Nyt sitten äkkiä vaan nukkumaan. Miten kello on jo 3:30 täällä pelissä? Hyi saatana. Toivoisin myös tuohon niinku päivitystä tuohon. Jos äijä niinku menee nukkumaan vaikka kuuden aikaa palkki täynnä, se ei nuku se onkin 4:00 sitten. Toivoisin sitä. Ne vähän niinku sitä kompensoi, että menee sitten päivä vähän hukkaan. Mutta joo, nyt näyttää kivalle. Täällä kelit. Ja muut hommat, mutta nyt ihan ekaksi. Nyt lakittaa. Pelin laittanut Pemari. Mitä heittämään pätkii? Pemari ilmaa. Siinä on. Pääsin nyt laittaa tästä, kun tuossa nousee nuo. Voi katsoa renkaan räjäyttää, laittaa liikaa. Ei se nyt niinku tässä ei anna painaa, kyllä se laittaa ilmaa. Laitetaan 5. Mä en yhdessä paljon tarvii. Niinku oon mä se kuullut, mutta mä en muista paljon se optimi tai järkevä laittaa. Sehän vähän riippuu mitä, mihin tota käyttää, mutta... Jos on miettii, että on perus tommonen niinku... Peruskäyttö, niin mikä olisi hyvä paarimäärä tuohon. Joku viisas voisi kertoa kommenteissa. Tästä enkö saa niinku poiskin tätä onneksi imettyä. Tai niinku laskettua onneksi. Laitetaan nyt tuo 5 tuho. Mä sitten korjaan, kun saan... järkevän vastauksen joltain tietäjältä. Tuolta nyt joku... Mikä se olisi järkevä? Olisiko 40 olisi varmaan se optimi? Ehkä minun veikkaus se. 40-60 mä veikkaisin. Noin. Sitten tarvitaan... Täällä on vaihekeppä, kun tämä on automaatti. Mistä mä saan vaihekepin tähän? Hyvä muuten kysymys. Meidän pitää, mitä niinku tulee manuaalitoilta, mutta mistä mä saan vaihekepin? Mä en ole asiaa miettinyt. Voi vitsi. Vai saanko tämän laittamalla sitten sen kepin tuonne itsestään? Ei ne oksit tiiä. Et saa ehkä pitää vaihekeppiä operkele. No akku ainakin tulee virrat. Joo, nyt sitten tämä oli 20% joo. Eli ihan perseestä. Mutta nyt te lähdetään kylälle testaamaan. Mä laitan nyt ottaa romua tonne lavalle. Näitä vissi oksit voi myyä. Nämä on käsittänyt. Kalikasi. Tyhmä ostaa ruosteista osaat. Onko se sitten romuraudan mukka? En tiedä. Tulee näistäkin rahaa, että oikeastikin saa näistä metalliosista. Muutama sentin kiloa. Romurautona maksettaa. Me nyt kehtaa hirveesti ottaa. Jos kuitenkaan sitten ei kelpaakaan, niin... Yhden, tässä on yhden katsojan kommentti niinku... Mulla pohjalla. Se voi olla yhtä hyvin trolli. Niin kiitän kata kommentteihin luottaa liikaa.
tästä ei välttämättä tiedä, se vaan jotain saattaa heittää, että saa huomiota tai vastaa niinku kysymykseen. No eiköhän nyt nuo riitää. Sitten mitäs muuta nyt pitäisi ottaa? Pemari näyttää tosi hyvälle. Iskari saahan perjantaina. Tällä ei vieläkään keksi tarkoissa, mikä tämä pullo on. Suihkepullo, mitä mä tällä teen? Tääpä muuten se äitille soittaa. Sillähän ne äänet oli muuttunut. Tää oli tullut jotain juttuja. Katottaa. Ei. Tuossahan on numero, kato. Lift auvillake. Mä otan takana äitille. 2109, eikö se ollut? Eli nimeltään Martin. No näköjään on tullut äänet. Terve. Sitten otetaan Martinille. Kysymys kuuluu, hakkeeko se meidät vai haenko minä sen? No perkelee. Mä en ymmärrä tosta lift auvillake. Tässä lukkee, se hakkee meidät. Hiihtu, yeah dude, on my way, a pick up, joo, haista vitsi, pimpulat, en mä oon nyt tulossa mihinkään kyytiin, sori nyt vaan, se oli pilapuhelu perhana. Mutta tätä kun Martti, niin onks se tullut hakemaan meidät kohta? Tuo on muuten oikeesti ihan hyvää päivitystä, niinku. Jos on niinku sinne, että ei oo autoja, niin lähtee sitten oikeesti niinku kylälle, soittaa kyydi. Se on niinku oikeesti tosi hyvä homma, tykkään tuosta. Pitäis mä potutkin ottaa pellosta pois, ei vaan jaksa nyt tällä hetkellä. On jo kaste, että mä en kuole. Sitten vissi joku epäilistä, että se bussikin äänestä ohi ehkä, tai jostain menee sen kyytiin voi päästä. Se on mun hyvä teoria. Että bussillakin vois kylälle päästä. Ei niinku yhtään huonompi teoria oikeesti oo se. Tämänkin otan tonne kyyttiin. Autositboksi. Ei sitä kyllä ketään nyt näy. Mä en tiedä kauan Martin läkeistä, mutta me ei nyt lähettä vaikka kylälle, kun se loppuu aika. Kello on yli 2. Meillä on kiire tuonne tankkaamaan tämä... Tai nuo tynnyrit on nyt kiire tankata nuo jerrykannut. Meillä onks tosi kiire. Siinähän se tulloo, terve. Sori Martin, ei nyt ei kerennyt. Katsotaan sitten myöhemmin toi sitten kyyti. Testataan niinku vaikka ensi jaksoa, mennään niinku läpäällä kylälle. Mä sitä varmaan kyllä mitenkään pääse pois, kun mä en sen kylälle. Mutta mä en lupaa, että ensi jakson homma on tuo kyydin testaus. Se on nyt on pakko niinku... Tulee ihan meilleen Turon kyyti. Ja mikä modi Summen kanssa, että voi soittaa Turon hakemaan kämpiltä. Tulee ihan mieleen se modi Summerkaarista tuosta. Tässä varmaan se viinapulli, mikä Turolla se on korvattu läijävettä ja siirappia. Ryyppää. On se aika läppä. Nyt pitää muutenkin pitää silmätä, kun täältä munia löytyy. Onko pääsiäisherkkuja saatavilla? Ei taida olla. Mutta ne kirkko on muuten kellokin tullut, ne näkyvä kello. Tai taittaa olla. Oli meillä onneksi aikaa hyvin, se on nyt kello vasta puoli. Mutta hyvä, että nyt saatiin selville tuo lifti-homma tosissaan, nyt ei puhuttu tunkista. Mä luin vaan sen väärin. Liftihan on myös hissi. Lifti tarkoittaa monta eri asiaa. Nyt on tunti aikaa äkkiä tankata sitten myyvän nuo tavarat tuohon. Pitää siittää aika. No minnekä se toinen nyt tynnyri tippu? Eikö mä sitä ottanut? Aha. Tietenkin varmaan sitten, joo. Minut se isompi on tippunut jonnekin, totta kai. Saattoi jäädä kotiin, kun mä höpötin, niin saattoi, mutta meni ohi sitten. No ensi jaksoon päästään kylälle kyllä uudestaan, mutta mentäis kun mä sitten kyyti on, niin mitä se tapahtuu kyydin kanssa? Kannattaako mä ottaa jerrykannua mukaan? Katsotaanpa nyt. Siis item can be sold metal scrapyard, okei. Eli siinä lukee englanninkielellä, että
kaatopaikalle pitää myydä nämä saatanan paskat. Vii vittu teidän kanssa nyt. Joku trollaa se pahasti. Joo. Pitää lähteä kaatopaikalle vielä äkkiä. Saman tien. No hei hei, come on, come on, hei, osta hevonen, saatana, näin. Niin täällä on niinku nolla. Niin nolla on olemassa, se ei päästä yhtään vallon läpi niinkö. Mä olisin just tuon niinku vaalea, mä se näyttikin, että se on niinku vaalea. Mä luulen, että se on joku niinku semmonen, että se on niinku... Ei ole tehty kunnolla niinku sitä hommaa loppuun. Joo, toi on oikeesti kiire. Ei toi kiire, mutta mennä se kaatopakelle nyt perkele. Tankataan nyt tämäkin tästä. Jotenkin mä arvelin, että niinku... Että miksi ei voi niinku... Se on tankattava ollut yhtään. Tää ajattelin, että miten niinku roskapönttöä voi myyvän niinku metallijutut. En tiedä lukiiko sä eilen, että scrapyard. Saat olla, että luki, että mä oon niinku innoissaan niinku ennen niinku tekstiä. Mutta nyt en mä sen näin selvästi, niin... Nyt lähdetään kahtomaan paljon saa rahaa, nuo myyvän kaatopaikalle. Ei varmaan nyt kovin paljon, kun se ostaa varmaan romuna ne. Eli ei mikään niinku... Varmaan semmonen osta, joka on sitten laittanut autoon varaosana. Vaan on menneet sitten romumetallina, niin se arvo voi olla yllättävän pieni. Mutta luotan siihen, että musta ainakin satanen tulisi. Tässä nyt pelissä muutenkin tuo rahaa... Rahahomma on ihan niinku päin persettä. Minun mielestä. Jos joku sähköhinta on niin ylikalle, että naurattaa se, kun 30 tonnia maksat sähköistä. Tai niinku sähkösopparista maksat 30 tonnia dollareissa. Ne on aika härski hinta kyllä. Niinku vaan tänne tuttu reitti. Nyt pitäis mennä sitten oikeeta reittiä, oikeeta puolta kaatopaikalle. Onko tääkin tätä reittiä muutettu muuten? Ei, mitä? On täällä missä vähän tullut muutoksia. Tein hirveesti, mä vaan näyttää, kun... Tää grafiikota on muutettu. Aha. Tippu sitten puolet kyyvistä taas. Just. Juupa juu. Mikä sitä lenti? Seatboxesta toi jarruhomma. Voi auto pysähtyä. Nyt vähän huolettaa, mihin oikeesti hävisi se jerrykannu. Jäikö se oikeesti kyyvistä konnaa? Toivon mukaan jäi. Niin tarvii killiä siellä pyytää sitten lehtimäistä. Täällä on näköjään tosi niinku tämmöstä hiekkasta nytte. On niinku aavikkomaista kuivaa täällä. Okei, mielenkiintoinen. Mutta ei kyllä vielä tullut yhtään tätä munia vastaan. Mihin hitto ne mulla on todettu piilo? Mä haluaisin saada ne kaikki munat niinko. Nähdään mikä se palkinto sitten on. Saanko me pupun korvat vai... Mitä hitto me saahan palkinnoksi? Näinkö mä väärään suuntaan? Oliko se reitti ennen tämmönen mukaan? Tosi outo fiilis on kyllä täällä mennä. Kyllä tässä mennään kai tänne oikealle. No on tämä kaatopaikka, joo. Ja siinä on varmaan tuo laatikko, mihin myyvää. Siinä on myös numero. Voikohan tuohon soittaa, että hakis sitten... Hakis metallit kottoo, vai saako tommosen laatikon sitten kotiin? Aha, sä et niinkö osta näitä niinkö? Eikö kyllä? 5 kiloa on 10. Se ostaa kiloa hinnalla. Romumetallin. Mitähän käy heittää auton tuonne? Pitäisikö jotenkin auton saada tuonne heitetty joku romuauto? Mönkkäri ajas tuonne jonkun rampin kautta. Mitähän kävisi? Eikö vinssiä voi heittää sinne? Ei. Oho, 300. Aika kova hinta muuten. Tosi hyvää. Eli 150 kiloa melkein myytä. Se vielä jäi niinku yli puolet niitä. Tuo on niinku positiivinen yllätys tuo hinta. Ei niinku yhtään hullumpi. Tykkään tuosta. Siellä varmaan mitään muuta voi heittää sitten.
Täältä ei niinku mitään irtoakaan täältä radio. Voiko radio myyvä muuten sinne? Tässäkin kyllä on metallia. Pitäis kaiken mukaan antaa niinku tämä alle kilon varmaan, mutta... Kyllä, $8 sitäkin. 4 kiloa paino tuo mankka. Se on kyllä paskapuhetta, mutta no ei mitään. Tosi hyvä tuo. Pistäkää mieleen ehdottomasti tuo... Tuo kaatopaikkahomma tuossa. Tapa kiittää sen vieren, ottaa kuvaa. Tuo oikeesti hyvää. Koska kuitenkin tuosta niinku... Kaikki, ketkä ostaa femariosia sun muuta, niin tuosta niinku saa hyvät rahat, kun myy ne vanhat romut tuonne. Tästä muuten vaan tulee tänne. Luuttaa kaikki radioita myy tuohon. Vaikka se on ton paska hinta, mutta... Silti saa tosi hyvät rahat. Sitten on niinku minä, että säilyttää autotallissa ne 2 vuotta, niin tää Pemaarin takaa tilassa näitä radioita. Tosi hyvä homma tuo, että voi myyvä oikeasti mutta metalleita. Päivityksenä 5/5 myös. Tuo on myös niinku hyvä, tuossa niinku, tuo niinku hävittää ne osat sitten pelistä pois. Ei niinku lakita niin paljon välttämättä peli, jos ollaan huono kone tai pyörii huonosti. Vähän niinku kai itse meitä pois, vienut tuonne niinku. Tosi hyvää. Mutta pitäisi tota auto, jotta saa tuonne ajettua. Se pitäisi jotenkin testata, mutta mä veikkaan, että se ei toimi, mutta voi olla. Ei sitä tiedä kuule. Jos jotenkin auto on niinku pelitiedostossa niinku tiedostoissa niinku... Ja niinku joku metallisena lisätty, niin se jotenkin voisi myyvä vahingossa. Voisi olettaa. Jos pelintekijä on ollut huolimaton, mutta tuskinpaa. Nyt sitten mennään kotiin ja... Täällä on taas ilta. Tulee sitten torstai yö. On torstai aamuna päästä sitten sinä Martinin kyvillä ensi jaksoon kylälle. Se kattaa sitten miltä se kyyti näyttää, puhuuko äijä mittaa. Ja sinne menee monta jaksoa, kun tää päivitystä testaillaan. Samalla yrittää tarkkia pyörittää. Ja sitten sen jälkeen on jo perjantai, niin päästään kylälle. Nostamaan Pemarin ja osaat. Niin saanko saa tuosta etupää kuntoon. Hyvin kääntyy nyt tämä autokin nykyään. Tuntuu, että olisi jotakin ajettavuutta parannettu. Tuossa on nyt tämmöinen ihan täysiä. Elikkäs. Tänne jäi se kannu, okei, eli mä itse unohin sen joo. Ja se syy, miksi mä unohin, niin on se, että puhuin ja höpöitin tuossa, niin se unohtui. Putki aivo iski taas. Mutta se nyt ei haittaa, mä voin yhden kannun ottaa ensi jaksoon, niin kun tuo 20 sen voi ottaa sen Martinin kyyttiin, kai mä sitä saan kannettua mukana. Jos on juoksemaan, niin mä juoksen kannun kanssa sitten kotiin. Mikä siinä sitten, ei voi mitään. Nää vilkuttaa hätävilkut. Mikä hätää Pemarilla? Onko se kuumeessa vai mikä sillä? En tiedä, mutta... Kiitoksia kaikille. Tämä jakso oli tässä. Taas päästiin melkein 1.5 tuntiin. Ja tosiaan ensi jakso on Martinille soitto heti. Muistakee se. Tehdään testi. Miten Kanadan Turo niinku ajelee liikenteessä. Tuossa nähtiin, se on niinku 1 minuutti 2, kun se tulee. Ei se kauan kestä. Mutta joo, kiitoksia ja... Öitä vaan, hei hei. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaihtaa, leipän jonon kautta. Adoksissa mitä vaan, kohta taas kakuita taas. Paskas housusta vaihtaa, leipän jonon.